Seuraavaksi on sitten luvassa Citronellin Unpackingia. Ja tässähän tosiaan oli sillä tavalla, että tämä päähenkilön nimi on Massa Maiju. Massa väliviiva Maiju. Kun tähän tuli 25€ tähän lahjoitukseen. Ja nostan täällä teidän äänen kuuluviin. Ja albumin väri. Albumin väri, toinen kannustin. Albumin väriksi tuli oranssi 5€. No niin. Olemmeko me valmiita? Kuulummeko me ihmisille? Hieno. Joo, elikäs, hei vain. Mä en tiedä yhtään missä täällä on kamera, mutta hei vain. Citronelli Iida, olin monta tuntia tuottamassa ja nyt mä oon sitten niinku koko päivän työvuoron jälkeen tässä pelaamassa, niin ei varmaan mene hirveän hyvin. Mutta kiitokset lahjoituksista, jotka on mennyt tätä peliä kohti. Elikkä meillä on oranssi albumi ja sitten meillä on Massa Maiju tosiaan hahmon nimenä. Ja mä yritän muistaa pelissä puhua myös Massa Maijusta, mutta hyvin epätodennäköistä, että se onnistuu, hyvin todennäköisesti epäonnistu. Joo. Hyvä vain. Ja aika lähtee meillä sitten, kun ensimmäinen boksi aukeaa, mutta sitä ennen sohvanani on Eeva, jonka tapasin 5 minuuttia sitten. Ja hänen kriteerinsä olla sohvalla oli se, että hän on pelannut tämän pelin joskus. Vähän niin. Extemporeena, mutta... Kyllä. Joo. Niin mennään nyt tällaisella kokoonpanolla tosiaan. Ja mä yritän jonkun verran kertoa tästä runista samalla, mutta Eeva voi myös kysellä mutta sitten chatin suuria kysymyksiä, niin voin vastailla samalla, koska mä olen vähän huono puhumaan ja pelaamaan tätä peliä samaan aikaan. Ja tosiaan tuottajalle tiedoksi, että aika lähtee 3, 2, 1 nyt. Eli meillä tässä Unpackin peli on sinänsä sellainen, että siinä on tarkoitus kauniisti ja esteettisesti pakata tai purkaa tämän henkilön muuttolaatikoita. Mutta me vedetään tästä tällainen Dark Star runi, joka on taas sitten niin täys vastakohta. Eli yritämme mahdollisimman epäesteettisesti purkaa näitä laatikoita, niin niitä laitetaan joka ikinen esineen väärään paikkaan. Koska tähän peliin on koodattu se, että mihin paikkoihin esineen saa mennä. Ja sen takia me puretaan kaikki tässä ekassa levelissä lattialle. Ja täällä tosiaan näkyy myös vasemmassa alareunassa tuo oranssi kuva-albumi. Ja siinä oli ensimmäinen taso. Ja tässä on tosiaan vuosiluvuittain nämä tasot. Haluaako Eeva kertoa, että mitä Eevan mielestä tämän päähenkilön elämässä tapahtuu näissä vuosissa? Niin, no, se oli musta aika kiva, että siinä niinkö saa silleen pikkuhiljaa itse vähän selvitellä sitä, että mitä siinä tapahtuu siinä tarinassa. Että siinä on selvästi joku semmoinen, niin kuin, että on aluksi muutamassakin parisuhteessa olisiko ollut ja sitten ero tulee ja sitten muuttaa, koska se on sitten kimppakämpä tässä välillä ja sitten varmaan itsekseen asuu vähän aikaa ja sitten muutti jonkun toisen kanssa yhteen ja niin tulee perhettä sitten jossain vaiheessa. Joo, niin tässä on niitä erilaisia vaiheita, mitä tällä päähenkilöllä on, mutta tässä tosiaan tässä pelissä kaikki tarina kerrotaan näiden esineiden kautta. Meidän runissamme tosiaan Massa Maijun tarina kerrotaan kaikkia näiden esineiden kautta ja tässä ei päähenkilöitä eikä muita henkilöitä nähdä oikeastaan missään vaiheessa. Tässä ei ole mitään dialogia tai muuta, mutta tämä on silleen vähän epäperinteinen peli. Mutta tästä kyllä saa hyvin selvää, ainakin minun mielestä, tästä tarinasta, jos on tottunut lukemaan hyvien välistä. Ja jos kasuaalisesti tätä pelaaja käyttää siihen aika paljon enemmän aikaa, mitä me nyt käytetään, niin tästä saa kyllä hyvin mielestäni paljon irti. Täällä me lähtetään näitä vaatteita lattioille ja sängylle, koska pelin mielestä ne ei ole oikeita paikkoja vaatteille. Ja sieltä tuli taas se oranssi albumi, jonka puolesta meille lahjoitettiin. Joo, tässä on eri huoneessa
laatikoita, joissa on erilaisia tavaroita. Osa on jo alun perin ihan väärässä huoneessa, mutta näillä on siis tietyt sallitut paikat. Ja me yritetään tässä runissa välttää kaikkia niitä sallittuja paikkoja. Onko sohva Eeva koskaan pelannut tätä Dark Star Runia vai onko sä pelannut vain sen hyvän tahtoisen oikean runin? Mä oon pelannut vaan sen oikean. Joo. Että pitkään laitella oikealle paikalle niitä tavaroita. Mä oon ihan se pelannut varmaan 5 kertaa jo silleen, että mä vaan tykkään katsoa sitä tarinaa. Ja se on musta jotenkin tosi rentouttavaa, että siinä on niin hyvät musiikit ja semmonen tosi seesteinen tunnelma. Joo, tää on runina siitä vähän hassua, että tää alkuperäinen peli on tosiaan hyvin seesteinen ja sellainen, että pystyy pelaamaan yhden tason kerrallaan. Mullakin meni yhteen tasoon oikeasti varmaan 3 tuntia sen on, kun huolisti pelasin, koska se oli niin jotenkin semmoista mihin mä saan kaikki nämä musiikat ja harukat mahtumaan. Mutta tässä runissa meni sitä ongelmaa, kun me laitetaan kaikki lattialle. Suurin piirtein kaikki lattialle. Ja lattialla on aina aika hyvin tilaa. Ei ole sellaisia kasuaalisen ongelmia. Ja aina kun tosiaan tuonne ilmestyy tuo musta tähti, niin me tiedetään, että ollaan päästy taso läpi. Tässä tulee aivan varmasti sellaisia kohtia, missä me ei päästä sitä tasoa läpi heti, koska meillä jää joku itemi pelin mielestä lailliselle paikalle. Ja me yritetään vältellä nyt niitä laillisia paikkoja ja laittaa kaikki väärään paikkaan. Se on vähän vaikea havainnollistaa tässä ennen kuin tulee semmoinen, missä asiat on väärässä paikassa, mutta tai siis oikeassa paikassa. Ja käytännössä me pelataan tätä vähän niin kuin äärinpäin tätä koko hommaa. Sen takia kaikki on lattialla, eikä esimerkiksi kattila ole keittiössä ollenkaan. Tässä on muutamia sellaisia hassuja paikkoja, mitä ei välttämättä huomaa, että tuo ei uskaa, tai tuo voisi saanutkin mennä tuohon. Mutta niin, ajatus katkesi. Mun on hyvin vaikea myöskään lukea tosiaan hetkeltä samalla. Mä näen, että se rullaa tossa pelillaan. Kyllä on hyviä kommentteja, mutta tämä on nyt kaikki mun fokusta. Mä muistan, että mulla oli tässä kentässä, siinä oli joku semmonen sininen pömpeli. Se olisi joku konsoli. Mä en tajunnut, että se on joku konsoli. Mä en tajunnut yhtä, että mihin se kouluun laittoi. Mä etsin ihan hirveen kauan, että mihin. Mulla oli kans pari sellaista itemiä, mitä mä kasuaalisti en vaan muistaa, mihin ne menee. Yksi oli muistaakseni siinä seuraavassa kentässä joku suihku esille. Mä olin, että mikä tää on? Tää on uusi seelantilainen indie-peli, niin tässä on vähän semmosia niinku aluespesifejä itemeitä joskus, että välttämättä suomalaisena ihmisenä ei niitä tajua. Ja myöskin kun lähdetään vuodesta 97, niin siellä on kaikkia sellaisia vanhoja pelikonsoleita ja muita, mitkä ei välttämättä ihan nuorimmille ole tuttuja, niin saattaa miettiä, että mikäs tämä on ja mihin tämä kuuluu. Täältä nostaa tosiaan näitä vähän näitä valokuvia ja muita myös, mitkä kertoo sitten tästä päähenkilön elämästä enemmän. Niin niiden avulla oikeastaan tässä oppii. Näin yhden kommentin, jossa sanottiin, että tulee happohuteen. Joo, mä just katsoin. En voi kieltää. Jep. Itse olen myös happohuteen ikäluokkaa vahvasti. Tää on tosiaan yksi parhaita pelejä, mitä mä oon pelannut hyvin pitkään aikaan. Mä kyllä tykkään tällaisista kasuaalista peleistä muutenkin tässä. Toki hyvä sanoa, että tykkää kasuaalista peleistä, kun mä oon ottanut tän kasuaalipeliä ja tehnyt tästä kilpailullista. Mutta kasuaalina playthroughna tää on aivan ihana. Ja tähän saa käytettyä niin paljon aikaa, kuin te haluaa. Ja tässä on tosiaan tämä yksi tarina. Mutta on alun alkaenkin 5 eri save-failia, eli niitä valokuva-albumeita. Niitä pystyy sitten aina tuhoamaan sitä mukaan, mitä tulee pelattua, niin on hyvin kyllä sellaista niin kuin uudelleen pelaamisarvoa myös tällä pelillä. Ja sitten tosiaan hengarit tulee olemaan tämän runin kauhean esine. Mä on niitä suhteellisen paljon, koska niillä pystyy vahingossa nostamaan noita jo sijoitettuja vaatteita lattialta, ja sitten sinne tulee sellaista ylimääräistä. Tämä on tosiaan ensimmäinen kenttä, jossa pystyy siirtämään olemassa olevia esineitä jo. Eli me ei pureta pelkästään näitä laatikoita, missä on meidän omia tavaroita, vaan me aletaan siirtää myös tämän niin kämpiksen olemassa olevia esineitä. Sitä varten, että me saadaan tämä paikka sotkettua tarpeeksi hyvin, päästään jatkamaan. Nyt meillä on ensimmäinen kerta, että joku esine on oikeassa paikassa.
Ja meidän pitää katsoa, että missä se nyt on. Mä veikkaan, no niin, se on tuolla yksi juliste ainakin. On täällä jotakin muuta. Nyt saa sitten chatti backseatata, että mikä esine ei liiku punaisena. Koska tää on aina hyvin mielenkiintoista yrittää etsiä, että missä ne on ne esineet. Saattaa myös olla jossain toisessa huoneessa, mutta mä veikkaan, että ne on tässä huoneessa, koska tää on yleensä se huone, missä mulla menee piirtein. Joku sanoo, että pelaajan ääni on hyvin pienellä, niin onko hoivaakin tota. Nyt on hiljasta, kun mä yritän etsiä, että mikä esine täällä on oikealla paikallaan vahingossa. Mutta tämä on tosiaan se syy, miksi tässä runissa saattaa kestää hyvää tovia, koska näitä on välillä tosi vaikea bongata, että mitkä ne on ne. Joku sanoo, että viltti on sohvalla. Viltti on sohvalla, niin se on. Viltti ei saa olla sohvalla. Me viedään se sieltä keittiön lattialle ja sitten päästään onnistu jatkaa matkaa. Kiitos. Kiitos, sämpylä. No niin, nyt me päästään tähän kenttään, missä meidän pitää tosiaan pistää kaikki ihan uuteen uskoon. Eli tämä on nyt oletetun poikaystävän kenttä. Koti siis, tälleen ihmistermeissä puhuttuna. Kenttä. Mäkin aina käyn kentissä, kun mä vajan huoneesta toiseen. Ja täällä meidän pitää tosiaan siirtää joka ikinen olemassa oleva esine, mitä me pystytään siirtämään, että me päästään tässä Darkstar-runissa eteenpäin. Niin täällä on hyvin paljon enemmän muuttuja, mitä on ollut aiemmissa kentissä. Ja sen takia mä myös vähän valin vahingossa klikkailen vääriä asioita, koska tää on hyvin tarkkaa, että mihin näistä osuu ja mihin ei osu. Mutta kaikki dekanterit ja viinilasit ja kaikki tänne lattialle vaan. Aiheuttaako tämä Eevassa pahoinvointia, jos sä tykkäät järjestyksestä, kun mä sotken kaiken? Vai mitä? Aiheuttaako tämä pahoinvointia tämä runi verrattuna siihen? No en ole ehkä ihan kaikista järjestelmänsä ihminen, mutta tässä jotenkin oli tosi semmoinen tyydyttävä, että saa niinku etsiä kaikille oman paikan. Ja no se niinku muuttaessa muutenkin aina. Tai ehkä vähän rentouttavampaa kuin oikeasti muuttaa. Mutta se on kyllä totta. Oikeasti muuttoon kuuluu kaikki kantamiset ja kaikki, mutta tässä ei tarvi onneksi muuta kuin vaan nimenomaan. Ja peli on jossain määrin päättänyt myös meidän puolesta, että mihin paikkoihin niitä saa laittaa niitä esineitä, niin sekin auttaa. Toki se on turhauttavaa myös välillä, koska esimerkiksi jossain keittiöitemeissä on, että jonkun asian saa laittaa pöydälle ja jotakin ei saa jättää pöydälle, jonkun on pakko mennä kaappiin. Ja ne kyllä oikeaan elämään verrattuna ei minullekään hirveästi järkeä välillä. Mä taas itse koen, että mä oon hyvinkin järjestelmällinen ihminen, ehkä liiankin välillä. Ehkä tää on se syy, miksi mä tykkään tästä runista niin paljon, että tässä saa sitten oikeesti sotkea, eikä tarvi miettiä sitä, että menisikö nää nyt just oikeaan paikkaan näin siinä. Tässä on myös tällainen stäkkäämismekaniikka, eli jos tulee paljon kirjoja tai esimerkiksi niitä astioita tai näitä DVD:tä, niin ne pystyy laittamaan päällekkäin, mikä säästää sitten meiltä aika paljon tilaa, mikä on hyvin hyödyllistä tässä runissa. Mutta nyt me laitetaan täältä kaikki poikakaverin tavarat vaan pois. Ja sitten me päästään taas hengareihin, joka on oikeasti tämän pelin final boss. Ja mid-level boss ja kaikki maailman bossit. Niihin tarttuu kaikki silloin, kun ei halua, että niihin tarttuu mitään. Se on tosi järjestävää. Joo, sen huomasi kyllä ihan liian kasuaalistikin pelaa tässä, että ne hengarit on aika ihan armottomia. Aika rasittavia väliin. Ja henkareissa on myös se rasittavaa, että niitä ei pysty tässä Darkstar-runissa laittaa mihin haluaa. Eli niitä ei voi jättää tuonne kaapiin roikkumaan. Eikä niitä voi laittaa esimerkiksi sängyn alle, mutta ne voi laittaa lattialle, keskelle lattiaa tai sitten sängyn päälle. Se tulee olemaan tässä loppurunissa aika iso teema, että mihinköhän kohtaan minä laitan tämän hengarin. Ja sitten kun niitä on siellä väärissä paikoissa, niin sitten me joudutaan menemään takaisin päin välillä. Mutta ehkä me selvitään. Kyllä me selvitään. Tänne on tultu selviämään. Mä veljen tän toissapäivänä ja meni ihan. Ilmeisesti on lahjoituksia tullut, niin tässä on ihan hyvä aika niitä lukea. Mä hengitän hetken. Joo. Täällä on tullut 30 euron lahjoitus nimimerkillä Giovanni Di Brissago ilman viestiä. Kiitos lahjoituksesta. Kiitos. IRL Speedrun tästä todennäköisesti kesällä, kun mulla on muutto
toiselle puolelle Suomea edessä, mutta mä toivon, että se menee vähän enemmän niin kuin normaalilla ihmisellä eikä ihan näin kaoottisesti. Veikkaan, että mullakaan ei pää kestäisi sitä, jos kaikki tavarat olisi levällään näin. Ja seuraavien kenttien kohdalla nähdään, että kaikki tavarat on levällään näin myös vuosia tämän päähenkilön elämässä. Eli jos me jätetään nämä levälleen ja sitten tässä tulee viimeinen kenttä ja toiseksi viimeinen kenttä on sama talo, niin nehän jää sinne levälleen ja lattialle kaikki tavarat niin kuin vuosiksi, vaikka siellä eletään. Ja nyt me päästään näihin hengareihin. Mä oon parhaita. Mutta näitä voi onneksi laittaa myös laatikoihin, jos osaa käyttää laatikkoja. Niin se vähän säästää meiltä tilaa. Ei tarvi etsiä niille kaikille tilaa lattialta tai tuolta sängyltä. Tämä on järkevää säilytystä. Säilytysasioita säilytystilaan. Mutta tää on tosiaan vähän tämmöstä millipeliä, että mihin kohtaan ne menee ja mihin kohtaan ne sitten taas ei istu ollenkaan. Ihan tälleen kuriositeettina Kakru123, joka siellä chatissa trollaa tätä muuttoasiaa, on se henkilö, jonka kanssa mä olen muuttamassa, niin mä veikkaan, että hän ei ehkä pitäisi sitä myöskään, jos laitettaisiin kaikki muuttolaatikot vaan ylös avaisin, kun mennään uuteen kämppään, mutta voi sitä testata toki, jos se tuntuu mieleen. Täällä me tosiaan siirrellään taas kaikki poikaystävän kamppet pois. Kasuaalisessa playthroughissa tässä kentässä on myös se teema, että tällä poikaystävällä on ihan hirveästi tavaraa ja ei oikeastaan tarpeeksi tilaa tälle päähenkilölle, massamajulle siis tässä meidän runissa. Massamajulla on niin paljon massaa, että täällä pitää aika paljon siinä kasuaalisessakin playthroughissa siirrellä, että saa kaiken mahtumaan. Ja myöskin esimerkiksi se tutkintotodistus, joka oli se iso lätkä edellisessä kentässä. Ei kasuaalisessa playthroughissakaan mene minnekään muualle kuin sängyn alle tai vaatekaappiin, niin tässä on vähän maalataan sellaista teemaa, että tämä poikaystävä ei ehkä ihan priorisoi tätä meidän massamajua, vaan elää niin kuin omalla tyylillään ja sitten massamajun pitää vähän niin kuin vaan sopeutua siihen tyyliin, eikä hirveästi ole sitten sanottavaa. Tämä oli siitä ehkä kyllä turhauttava kenttä, että tuntuu, että ei saa niitä omia tavaroita niin kuin esille tai mihin haluaa, niin tuntuu, että pitäisi laittaa piiloon ja vähän outoihin paikkoihin. Jep. Eli pro tip, jos muutatte jonkun kanssa yhteen, niin siirtäkää omia tavaroitanne silleen, että sinne mahtuu toinenkin ihminen, älkääkä laittako. Koska jos ette siirrä, niin sitten käy näin, että kaikki teidän haarukat on lattialla. Se on kossu. Tässä kentässä on tässä kategoriassa muutama erikoinen homma. Nämä kaikki kahviin liittyvät esineet ei saa olla pöydillä. Niin me laitetaan ne lattialle, mutta sitten kaikki muu näistä kaapeista saa olla pöydällä tai hellalla. Niin se helpottaa aika kovasti, että on pienempi tavallaan tämä vetoetäisyys. Täällä tapahtuu jotakin teknistä säätämistä, mutta minähän en siitä välitä, minä jatkan pelaamista. Mutta tämä keittiö on myös aika tiukka tässä kategoriassa. Tässä pitää aika hyvin osata ajatella, että mihin nämä asiat laittaa. Muuten voi ajaa itsensä sellaiseen umpikujaan, että pitää siirrellä samoja esineitä useampi kerta. Niin mä yritän olla tässä silleen suhteellisen tarkkana, että mikä asia mahtuisi mihinkin väliin. Ei mene mitenkään ihan hirveän hyvin aina, mutta tässäkin auttaa se, että pystyy stäkkäämään noita valokuvia. Ja myös kaikki kattilat voi laittaa sitten joka ikisessä kentässä, esimerkiksi tuoleille ja lattioille, niin sekin auttaa. Ja kun sanoit, että kuka sosiopaatti pitää talouspaperia kaapissa, ja olin kyllä ihan samaa mieltä, että se on kyllä erikoinen paikka. Joo, ja mun mielestä myös esimerkiksi tuo, mä en muista mikä sieltä nousi tuolta laatikosta, mutta siellä oli kaikenlaista kummallista. Nyt mä menin väärään paikkaan, tai sitten mulla on laatikko klikkaamatta jossakin. Tuolla. Ihan ajatuksissani lähdin täältä ennen kuin oli koko huone laitettu. Ihmekkä, että se oli niin helppoa. Mutta täältä nousee onneksi vaan tällaisia pikkusia esineitä täältä viimeisestä laatikosta. Nämä tosiaan nousee joka ikisessä playthroughissa samassa järjestyksessä nämä esineet. Niin se auttaa, kun muistaa vähän sitä, että missä on mikäänkin, niin tietää, että mistä laatikosta esimerkiksi kannattaa aloittaa. Kyllä, ekalla meni, ei tarvinnut tuossa tehdä mitään uusiksi. Mutta tässä taas, tässä kentässä ollaan takaisin lapsuuden kodissa, oletettavasti, tai ainakin jossain lapsen huoneessa, vaikka aikuinen on tämä päähenkilö, ja musiikki muuttuu vähän tällaiseksi melankoliseksi myös, niin
olettaa saattaa, että tässä on tullut ero tästä edellisen asunnon omistajasta ja sitten on muutettu takaisin vähän niin kuin vanhempien nurkkiin suremaan sitä ja nuolemaan haavoja ennen kuin elämä jatkuu jossain muualla. Ja näissä esineissä on myös se hauskuus, että nämä osa esineistä on jo kaikissa kentässä mukana ja osa sitten jää aina matkan varrelta ihan niin kuin normaalissakin elämässä, mutta tämän kentän jälkeen täältä tulee taas mukaan näitä lapsuuden esineitä sitten loppupeliin myös, mikä on mun mielestä hyvin söpöä, että tavallaan löydetään omat juuret uudelleen. Se oli kyllä hauska, että siinä kulkee niinku samoja tavaroita mukana, mistä näkyy niitä edelliset asuinpaikat ja kumppanit. Jep, joo, ja näkyy kuluma. Esimerkiksi täällä on se yksi, tämä juuri, tämä, mä käänsin sitä, mikä oli epäoptimia ruumiissa, mutta kuitenkin halusin, että näette sen. Tuo possupehmolelu on sellainen, että se on meillä joka ikisessä kentässä mukana, ja nyt siinä näkyy, että siihen on tullut reikä. Ja sehän sitten tässä pelin aikana muutenkin haalistuu ja saa tollasia erinäisiä kulumajälkiä, mikä kertoo vaan siitä, että aika kuluu. Mm. Mutta myös siitä, että se on rakas, kun se kulkee mukana. Mm. Ilmeisesti on taas meillä lahjoituksia, niin lukekaa vain ja minä olen taas hetken hiljaa. Joo. Täällähän on Aleksi Paleksi on lahjoittanut 5 € viestillä massamajulle soijarahkaa. Kiitos lahjoituksesta. Kiitos. Ja lisäksi nimimerkki Malla on lahjoittanut 30 € viestillä tsemppiä Joonas. Kiitos lahjoituksista. Tsemppiä Joonas. Kiitos myös Aleksi Paleksille massamajun proteiiniaddiktion elättämisestä. On tärkeää syödä proteiinia, kun urheilee lapset. Täällä me pistetään taas sitten jonkun aivan muun ihmisen kylpyhuoneen uuteen uskoon. Nostetaan kaikki tavarat lattialle. Ja tämä on myös ensimmäinen kenttä, jossa pitää alkaa ottaa laatikoista asioita pois. Muuten ei päästä jatkamaan, eli täällä pitää tyhjentää nämä kaapit ja laatikot. No ei itse asiassa sen poikaystävän kentässä piti kans ottaa, mutta tässä se alkaa olla niinku isompi teema, että niitä tulee niitä sniikkejä esineitä, jotka on tuolla laatikoissa, jota pitää muistaa ottaa kans runin aikana pois, tai sitten joutuu ihmettelemään, että mikäs esine on oikealla paikallaan ja ne on siellä piilossa. Ikävä kyllä tässä ei pysty laittamaan asioita vaan roskiin, se olisi aika helppoa, mutta tämä peli ei ymmärrä sellaista. Nyt meillä on taas joku yksittäinen esine jossakin. Se on tuo pehmolelu. Se on aina tuo pehmolelu. Mä osaan jo niinku kompensoida sen, että mä tiedän, että se on tuo pehmolelu. Tuo on sellainen yksi niistä esineistä, joka pystyy olemaan melkein missä tahansa näissä kentissä. Niin se on sellainen, mitä pitää yleensä sitten siirtää aina viimeisenä. Nyt me ollaan sellaisessa asunnossa, joka meillä on sitten 2 kenttää putkeen. Eli tässä mä yritän tehdä tällaista mahdollisimman pientä pakkailua tänne nurkkiin, että nämä esineet on mahdollisimman lähellä toisiaan, että meillä jää sitten niin kuin vielä seuraavalle satsille, mikä tulee seuraavassa kentässä, niin purkamiseen tilaa. En sano, että se onnistuu kovin hyvin, mutta se tässä olisi niin kuin speedrun taktiikkana, että jättää mahdollisimman paljon tilaa niille seuraaville ja stäkkää tässä mahdollisimman paljon näitä esineitä aina päällekkäin. Mutta tässä kentässä mä muistan kasuaalissa playthroughissa, että oli tosi kiva laittaa kaikkia näitä DVD:tä ja kirjoja koko järjestykseen ja joo, mä tein sen vaan. Kaikkea muuta sellaista. Mä oon oikeesti luonteeltani paljon vähemmän kaoottinen, mitä tää playthrough tai tämä runi antaa ymmärtää. Onneksi tämä peli sanlii molemmat. Mitäs meidän chatti on mieltä? Haluaako Eeva olla chatin äänitorvi hetken? Joku sanoi, että eikö ukulele kuulu lattialle omaan telineeseen. Se on yksi niistä esineistä, mikä on vähän hassu tässä pelissä, että sen pystyy laittamaan keskelle huonetta telineeseen, niin se on väärin. Mutta jos se on huoneen nurkassa telineessä, niin sit se on oikein. Mutta siis tässä on myös just tällaisia hassuuksia, että pystyy laittamaan esineitä niiden telineisiin tai esimerkiksi hiiren hiirimatolle ilman, että se on oikeassa paikassa sinänsä, kunhan ne on lattialla. Lattia on tässä se avain. Tässä kylpyhuoneessa mä en ole hirveän tarkka, koska tässä yleensä ei lopu tilaa kesken siinä seuraavassakaan kentässä. Toivottavasti ei. Ja chatissa jo enteillään pötkylää, eli meidän lempipehmolelua.
jota on meemattu tässä harjoitusruunien aikana aika paljon. Ja mä voin kertoa, että pötkylä nousee täältä yhdestä laatikosta tässä huoneessa kohta. Ja pötkylä jatkaa sitten meidän mukana nämä muutkin levelit. Tuo kuuma vesipullo on kans vähän ärsyttävä. Jos sen laittaa sängylle tai sängyn alle, niin se on pelin mielestä oikeassa paikassa. Niin meidän pitää etsiä sille vähän tommonen hassumpi nurkkapaikka. Ja sitten näitä tulee näitä hengareita. Ja myöskin mä laitan kaikki kengät sängylle, koska joissain kohdissa huonetta ne on ok olla lattialla ja joissain kohdissa ei. Ja mä en ole jaksanut pleitissä sitä tarpeeksi, että mä tietäisin missä kohdissa se on ok ja missä kohdissa ei. Niin mä vaan laitan ne kaikki aina sängylle, koska se on helpompaa. Ja sitten samalla kun nousee sängystä aamulla, niin pystyy vaan ottaa sitten kengät jalkaan ja lähteä menemään. Niin se helpottaa kaikkien elämää. Myös niiden, jotka joutuu nukkuun sen sängyssä, joka on täynnä kenkiä. Joku sanoi, että kylpyhommeeseen kanssa ei pysty laittamaan tavaraa. Joo, pystyy laittamaan, mutta se ei ole tässä mitenkään superoptimia, mutta siinä tokassa kentässä me laitettiin kylpyhuoneeseen tavaraa, koska se on niin pieni se vessa muuten. Ja seuraavassa kentässä nähdään, että sinne kylpyhuoneen tai kylpyhommeeseen on spawnannut myös tavaraa. Mutta kyllä sinne voi laittaa tavaroita myös niin kuin kasuaalissa playthroughissa. Sinne on myös muutama tavara, jotka on niin kuin tarkoitettu sinne oikeasti. Mä olin väärässä, pötkylä nousee ehkä sittenkin vasta ensi kentässä. Joo, kyllä. Anteeksi, mä beittasin teitä. Mutta luvattu pötkyläkausi alkaa kyllä tässä. Pötkylä season. Tässä on taas huone, missä me sitä käytetään aika lailla kaikki vaan lattialle sen takia, koska se on helppoa. Ja koska tämä ei hirveästi rankaise tämä peli meitä siitä, että tässä ei ole mitenkään optimit nämä placementit. Hirveetä anglismeja koko ajan. Ideaalikin on anglismi. Epätäydelliset sijoitukset. Ei yhtään kankea. Meiltä nousee hirveästi näitä tauluja. Me yritetään engetä ne mahdollisimman paljon tänne pöyville ja lattioille, että tänne pöyville ja lattioille ei tule sitten muita esineitä, mitä seuraavalla levelillä pitää sitten siirrellä. Eli tää on siitä vähän erikoinen leveli, että tässä pitää ottaa huomioon se, että seuraavakin kenttä on tulossa. Chatin mukaan ideaali on tarpeeksi suomen kieltä, kun se päättyy i-kirjaimeen. Mä en tiedä, onko mä samaa mieltä, mutta... Ja possu on paikattu, nyt oli possu paikattu. Joo, kyllä, nyt oli possu paikattu ja mä voin kertoa, että possulle ensi kentässä tulee vielä enemmän cybernetic enhancements. Possu saa vielä lisää plastiikkakirurgiaa seuraavassa kentässä. Nyt saatte odottaa, että mikä Kim Kardashian possu sieltä tulee seuraavassa kentässä. Nämä sitten nämä hassut numerot ja muut on jääkaappimagneetteja. Niiden pitäisi yllättäen mennä jääkaapin oveen, mutta me ei haluta laittaa niitä sinne. Ja syy miksi mä laitan tämän punaisen härvelin aina pöydälle on se, että se harva näistä keittiöesineistä, joka on väärässä paikassa aina kun se on pöydällä, niin se on vaan tilansäästö. Ja myös jostain syystä mun henkilökohtainen semmonen niin kuin jotenkin pinttymä on se, että mä haluan aina laittaa talouspaperi altaaseen. Sillä olisi muitakin paikkoja ja se ei varmasti säästä muuta aikaa, että mä nostan sen sinne altaaseen. Mutta jostain syystä se on semmonen niin kuin henkilökohtainen must do aina. Se kuuluu sinne, minun mielestä ainakin. Tää on hyvä tää keittiön pöytä, koska tähän voi sitä käydä aika lailla kaiken. Ja ne on tuossa pöydällä suoraan väärässä paikassa, paitsi tuo kahvi ei muistaakseni. Ja kun sanoit, että nyt on talouspapereille kirottu paikka. Joo, näitä on näitä enemmän tai vähemmän kirottuja paikkoja. Joo, jos on tullut lahjoituksia, niin voit lukea samalla, kun mä keskityn tähän. Hetken. Joo, täällä on Kakekaappi lahjoittanut 10 € viestillä. Missään mä saan Maijun salikamppeet? Ei paljon näy. Kiitos lahjoituksesta. Se on kyllä totta, että massamajulla ei ole hirveästi salikamppeita, mutta massamajulla on joogamatto ja käsipainot, niin ehkä se lasketaan. Ja siis jos massamaju käy tarpeeksi salilla, niin hän niitä tarvitsisi sitten kotiin niitä salikamppeita. Kyllä siellä joogapyöksyt tai pari taitaa löytyä. No niin, ekalla meni sekin, mikä on suhteellisen harvinaista. Nyt meillä on kaksi tasoa vielä, 2015 ja 2018, eli tämä peli tavallaan kulkee niin kuin vuosien ja asuntojen kautta. Ja kuten huomataan, niin ollaan samassa asunnossa kuin viimeksi, mutta tänne on ilmestynyt vähän enemmän tavaraa ja sitten vielä toisen ihmisen muuttolaatikot. Joku muuttaa meidän luoksemme.
tässä chatille haaste, jos ette tiedä mitä tässä pelissä tapahtuu, niin yrittäkää päätellä mahdollisimman paljon tästä uudesta kämppäkaverista pelkästään tavaroiden perusteella. Sitten jos mä muistan tai jos Eeva muistaa, niin voidaan kertoa, että mitä tässä oikeasti, mikä plot twist tässä tapahtuu tässä kentässä. Toivottavasti Eeva tietää, mistä mä puhun. Joo, luulen tietäväni. Hyvä. Täällä taas DVD:t lattialle ja kukkaruukut sitten sohvalle ja mullat sohvalle ja tämmösiä. Pussi oli ihan sikaali, että mä en ikinä hoksanut, että mihin se pitää laittaa. Joo, tässä on muutama semmonen hämärä. Mäkään en varmaan olisi hoksannut, että tuo... Mä en muista hoksasinko mä heti, että se on multaa. Ja mulla oli muutama sellainen itemi, mitä mun piti katsoa ihan oikeesti tän pelin wikistä, että mikä tämä on. Sohvatyynyt saa luonnollisesti laittaa kirjahyllyyn, tai siis ei saa luonnollisesti laittaa kirjahyllyyn, niin me laitetaan ne sinne. Ja sitten sateenvarjot ja muut saa olla tuolla telineessä, mutta ne ei saa olla lattialla se teline. Täällä tosiaan kylpyammeeseen on spoonannut tollanen matto, eli kyllä sinne voi laittaa itemeita, mutta me ei haluta, että se kylpymatto tai se kylpyammematto on siellä ammeessa. Mutta mä voin kertoa, että sinne laitetaan toinen matto ihan hetken kuluttua, kunhan me nostetaan se täältä. Noin. Me laitetaan ovimatto sinne kylpyammeeseen, niin siellä on ainakin jotain turvaa. Sitten täällä pitää tarkistaa, että joo, kaappiin on siirtynyt esineitä. Tää on tämän kentän ärsyttävä pätkä, että täällä saattaa niinku edellisen kentän esineet siirtyä näiden spawnavien muuttolaatikoiden tieltä semmoisiin paikkoihin. Ja sieltä nousi pötkylää. Tämä on meidän rakkaamme pötkylää. Kyllä. Yleisö on oikeassa ollessaan innoissaan tästä. Pötkylä on pelin MVP. Pötkylä oli vähän haastavaa tässä Darkstar runissa alun perin, koska mä en ihan keksinyt, että mihin sitä ei saa laittaa. Mutta nyt mä oon hoksannut, että jos sen laittaa pöydälle tai pöydän alle, niin sitten peli on silleen soo-soo. Niin Pötkylän paikat on vähän tällaisia hassuja, mutta hän on silti meille tärkeä. Selvästi. Joo, Pötkylällä on kyllä paljon faneja chatissa. Joo. Aivan ansaitusti. Mm, kyllä. Mut se tässä pelissä on mun mielestä kans tosi hauskaa, että tässä on hyvin... Tässä näitä ihmishahmoja ei esitellä hirveästi, mutta näistä ihmisistä kerrotaan tosi paljon näiden pehmolelujen kautta, jotka sit taas on tosi tämmösiä niinku ihmismäisiä jotenkin. Ja. Nyt mä käytän anglismia ja sanon, että animoituja, animated, eli tosi semmosia niinku ilmeellisiä ja ilmeikkäitä. Ilmeikkäitä? Meillä on jostain syystä radiopuhelimet ja jostain syystä ne saa laittaa mihin tahansa muualle, mutta ei sängylle, niin me laitetaan ne sängylle. Joo, mulla on ihan sellainen radiopuhelimet, kyllä kun ne ilmestyi yhtäkkiä. Joo. Ihan tuli tuo uusi asukas, että... Mutta jotkut tykkää kommunikoida sängyssä radiopuhelimilla. Mikäs siinä? Nousee myös suitsukkeita ja lisää kenkiä. Joku chatti on keksinyt, että mikä tämä iso... juonikohtaus on. Ei, täällä on kyllä tullut vielä. Ai. Älkää huijatko sitten. Kertokaa vaan ne, jotka ei aiemmin tiennyt. Nyt pitää olla fiksu. Kielehti. Ja huiputuksia ei lasketa. Mut joo, nyt kun me laitettiin näitä tauluja tonne, niin me on estetty se, että tuo näyttö olisi esimerkiksi spawnannut tonne pöydälle, niin se säästää meiltä ihan pari sekuntia, jos se nyt on laiton tuo paikka oikeasti pelinkin mielestä. Ja täällä pitää taas ottaa kaapista esineitä pois. Ja tuo mausteteline pitää ottaa pois ja sitten nämä magneetit. Että me saadaan kaikki varmasti väärään paikkaan. Turvallisesti väärään paikkaan. Joku sanoo, että äiti muuttaa sinne. Jos mennään niinku muutama merkitys jonnekin sivusuuntaan, niin saadaan päästä siihen oikeaan vastaukseen. Mutta... Täällä on tullut jo ihan... Joku sanoo, että sinne on muuttunut nainen. Kyllä. Mm. Tähän joku, voitte soittaa päässänne sellaisen onnefanfaarin, jonkun Final Fantasy-fanfaarin, lempifanfaarin tähän. Siis, juonikäännehän tässä on tosiaan se, että meidän päähenkilö Massamaiju on pelinkin mukaan nainen ja tänne muuttaa nainen. Eli meidän päähenkilömme on oletettavasti sukupuolivähemmistöä. Tämä peli on saanut kovin paljon kehuja siitä, että se... esittää hyvin tätä niin kuin sukupuolivähemmistöjen asiaa ilman, että se on alleviivaavaa ja että se oli sellainen niin kuin kiva yllätys. Nyt meillä on jostain syystä yksi hengari tuolla, niin mua pelottaa, että täällä on myös muita esineitä, jotka on laatikoissa, joita mä en näe. Mutta nyt meillä on taas tämä klassinen skenaario, että joku esine on väärässä paikassa ja meidän pitäisi keksiä, mikä se on.
ja tai siis oikeasti tuolla vihkopöydällä. No niin. Ei mennyt ekalla, mutta mitenkään. Ei lasketa. Keksiperkeleen mukaan kasvit paljasti sen, että sinne oli muuttanut nainen, mikä kasveista intoutuneena naisena en voi olla ehkä eri mieltä, mutta nyt meillä on pelin viimeinen kenttä. Tässä mä lähden eteneen väärään suuntaan, eli mä oon mennyt aina tälleen länsimaisesti vasemmalta oikealle näissä kentissä, mutta nyt mä lähden menemään oikealta vasemmalle sen takia, koska mun inhokkihuone on sellainen, että se on helpompi tehdä eri järjestyksessä. Mä harjoittelin tätä aika pitkään. Tää on siis vaikein tämä viimeinen kenttä tässä. Yleensä menee pelkästään tässä kentässä joku 15 minuuttia. Niin harjoittelin tätä monta kertaa molempiin suuntiin ja tuli siihen tulokseen, että mä tykkään tehdä sen näin päin enemmän. Ja oikeesti kasuaalisessa playthroughssahan sillä ei ole mitään merkitystä, että meneekö tätä huoneita järjestyksessä. Kaiken voi jättää kesken. Ja tässä pelissä myös tää tallentaa niinku keskeeräisiä huoneita, eli tää on myös silleen tosi kasuaali. Kasuaali pelata, että tää antaa anteeksi sitä, että jos sä nyt jaksat laittaa yhden lautasen kaappiin ja sitten otteen jaksa enää pelata, niin peli on silleen I got you. Jatketaan sitten kun jaksat. Tää on myös sellainen, että voi niinku mehustaa niin pitkään kuin haluaa tätä, että ei tarvitse pelata läpi oikeasti ennen kuin on siihen valmis henkisesti. Ja kun sanoi kanssa, että ne sukat oli nätisti ja siitä selvisi, että oli nainen tää uusi asu. Joo, mä oon hyvin vahvasti sitä mieltä, että ne ei ole sukkia, vaan muita vaatekappaleita, mutta jostain syystä kaikki miehet, jotka tätä peliä katsoo, on sitä mieltä, että ne on sukkia. Mutta sanotaanko, että ne minun mielestäni eivät ole sukkia, mutta ne oli kyllä nätisti. Joo, voi sanoa, että tämä meidän suuri paljastushypetys oli vähän... Vähän ehkä sellaista, että sinne muutti Chewbacca, sinne muutti nainen, mutta se oli tämän pelin juonen kannalta iso paljastus, koska tässä aiemmin oltiin siellä oletetussa heterosuhteessa ja sitten tulikin yhtäkkiä toinen naishenkilö. Ja nyt oletus on myös, että tässä kentässä asutaan sitten sen saman naishenkilön kanssa, joka sinne aiemmin muutti, koska täällä on myös niitä hänen tavaroitaan, jotka oli edellisessä kentässä ja yhteisiä tavaroita. Mä vahingossa aukasin kaapin jossain vaiheessa, mutta me ei tarvitse aukasta sitä. Nyt mä en jaksa laittaa tota talouspaperia altaaseen. Iloitkaa. Antaa tulla lahjoituksia vaan. No niin. Täällä on nimimerkintä Jimanta tullut 20 euroa. Ei viestiä. Kiitos lahjoituksesta. Kiitos. Ja tosiaan täällä on taas toinen tällainen Iida-taku, eli mä laitan tämän roskikseen jääkaapin päälle, koska se on niin iso, että se vie ihan hirveästi tilaa. Se on vähän helpoin laittaa sinne ja unohtaa sinne. En tiedä, onko se oikeasti kovin käytännöllistä, jos roskissa on jääkaapin päällä. Mä veikkaan, että roskia ei tule hirveästi vietyä tai laitettua sinne roskiin asti, mutta tässä pelissä se on kätevää. Tässä kategoriassa se on kätevää saamaan. Ja kun heti kysytä, miksi talouspaperi ei ole altaassa? Se ei ole altaassa sen takia, koska tässä se ei säästä multa hirveästi aikaa. Ja nyt mä nostin vahingossa noita kulhoja ja kusin kaiken, kun mä joudun kuitenkin siirtämään näitä esineitä kahteen kertaan. Joo, mä muistan kyllä ehkä kertaa pelata tässä, että juonipaljastus oli ihan hauska kaksas, että hetkinen, että tässä on nyt joku nyt eri lailla. Joo, se oli, mullekin se oli semmonen jotenkin iso hetki sillä, että mä olin pelannut hyvin niin kuin intensiivisesti sillä, että mä olin oikeasti tutkinut joka ikisen esineen ja miettinyt, että mitä nämä on. Ja sitten se alkoi niin kuin hiljalleen paljastua. Että. Ja siis mind you, silloin kun mä pelasin joku 8 tuntia, enkä tälleen 4-5 minuutissa koko pelin läpi, niin se oli vähän erilainen se tunnesitoumus tähän peliin. Ei sillä mä oon siis pelannut tätä niin kuin speedrun hengessä paljon pidempään kuin kasvallisin. Että ehkä tähänkin alkaa olla jo sitoutunut. Tässä mä muistan, että oli muutama esine, mitä mä en huolakseni keksinyt, mikä tämä on tämä puinen asia, mutta sehän on astian kuivain tai lautasten tiskikuivain. Ja se oli mulle tosi vaikea haksata, että mihin se oikeasti menee. Mutta kyllä sillekin löytyi paikka. Niin, mä olin kehumassa. Mä vielä miettii, että mitä mun aivot ehti jo unohtaa välissä. Mutta olin tosiaan kehumassa sitä, että tällä pelillä on aika aktiivinen speedrun community, vaikka tää on ilmestynyt vasta viime marraskuussa tämä peli.
Ja vaikka tää on niinku indie-peli, jolla ei oo kuitenkaan ihan hurjasti pelaajia, niin Speedrun-serveri on pelin virallisilla servereillä. Eli myös pelintekijät on aika niinku intoutuneita siitä, että tätä porukka speedrunnaa. Ja siellä on eri kategorioita. Siellä on tosiaan se normal star, eli se, että asiat laitetaan kaikki oikealle paikalleen. Ja sitten on tosiaan tämä dark star. Ja myös näitä huoneita erikseen. Ja on myös touchscreen-kategoria, joka ei ole kovin aktiivinen, mutta tämä on Switchillekin olemassa, niin se touchscreenikin on vaihtoehto, kun tätä pelaa. Mutta tämä on mun mielestä ollut tosi kiva speedrun-peli sille, että tässä ei ole mitään niin kuin hirveätä skippejä tai mitään semmoista, niin kuin mikä oikeasti teknisesti vaatisi hirveästi. Tämä on lähinnä ulkoa opettelua ja sitä, että klikkailee supernopee. Ja kun mä oon muutenkin tällainen, että mun hiiren DP ei ole ihan superkorkea, niin tää on tämmöstä suhisemista täällä ympäri ruutua, niin tää on ihan kiva. Sopii mulle. Ja tosiaan tässä kategoriassa, mitä mä pelaan, on ehkä viitisen runia. Ei mitenkään hirveästi, tämä ei ole se suositumpi kategoria, yllättäen. Ihmiset, jotka tykkää järjestyksestä. Mutta kuitenkin niitä runeja ja niinku uusia aloittajia on aika säännöllisesti. Ja tähän on tosi helppo päästä myös mukaan. Voin suositella, jos on seuraava speedrun-peli hakuisessa ja haluaa vähän tälleen leikkiä olevassa speedrunnaa. Haluaa vaikka lähteä järjestämään jotakin vauhtijuoksuja ja sitten on silleen, mutta en mä kyllä ikinä speedrunnannut mitään. Sen jälkeen, kun pääsee siitä Barbie-vaiheesta yli, niin sitten tää on ihan hyvä semmoinen jatko. En voi suositella Barbie-peliä speedrunnaamista, vaikka sekin on kyllä tosi aktiivinen se ammonit. Miksi keksi perkele puhuu siitä, että se tykkää persikasta pizzassa? En ymmärrä, mitä chatille on tapahtunut. Do not understand. Joo. Okei. Mielenkiintoisia keskusteluja siellä. Kertokaapa. Katsotaan sitä talouspaperista, mutta missä on Niin. Tää on mennyt sellaiseen. Joo. Noussut tai laskenut sellaiseen filosofiseen, mikä kuuluu mihinkin keskusteluun. Joo. Joku sitä banaani on parempi ja enkä ole. Joo, banaanipizza on käsittääkseni asia ainakin Ruotsissa, mutta en ole ikinä itse kokeillut. En tiedä, aionko kokeilla. Mm. Tässä nyt mä teen tälleen tyhmästi, koska tää on helpompaa. Te ette vielä tiedä, että se on tyhmää, mutta mä kerron, että se on tyhmää. Ei oikeesti. Lyhyellä tähtäimellä tyhmää, pitkällä tähtäimellä ei niin tyhmää. Nämä vauvapalikat on tosi ärsyttäviä. Ja niiden ainoa laiton paikka tässä kentässä on oven suu. Niin mä stäkkään ne ensin tuossa laatikkoa vasten, koska jos niitä yrittää stäkätä tälleen vapaalla tilalla, niin sitten ne ei ikinä mene päällekään. Ja sitten mä vien pari pehmolelua vessan lattialle arestiin. Olkoon se tarpeeksi selitystä. Mutta jos ehditte huomata, niin siellä oli meidän ihana possu saanut uuden rusetin kaulaa. Siinä oli tämä Kim Kardashian Transformation. Tämä lupaili edellisessä kentässä. Pyydän anteeksi siitä, että mun mielentila on vielä yleisempääkin huonompi. Mä oon ollut tosiaan tuottajan penkissä tuolla koko päivän, eli olen lukenut niitä teidänkin viestejänne ja lahjoituksianne siellä. Se on ollut hauskaa hommaa, mutta ehkä tämä pelaaminen sen päälle ei ole silleen niin kuin optimein ehkä niin kuin speedrunin ajoitusten tai aikojen kannalta, mutta hauskaa tämä. Täällä me laitetaan tosiaan tiettyjä esineitä oven suuhun ja tiettyjä esineitä sitten ihan muualle. Tämä on hyvin randomilla testattu vaan, että mikä saa olla missäkin. Ja kohta me nähdään, että onko ne oikeissa paikoissa, tai siis pelin mielestä oikeissa paikoissa, eli meidän mielestä väärissä paikoissa. Pitäisi ehkä keksiä jotkut paremmat termit tälle oikea väärä asettelulle, mikä tässä pelissä on. Onko ne hyvissä paikoissa vai huonoissa paikoissa, sanotaan niin. Ja mehän toivotaan, että ne on hyvissä huonoissa, en mä tiedä edes miten päin se menee. Hyviä termejä. Toinen sellainen hauska esine tässä pelissä on nämä puput. Ei pupuja, ne on kanoja. Ne on kanoja. Melkein. Ja sieltä tuli pötkö taas. Kanat. Tipu. Mä yritin sanoa tipu, niin siitä tuli pupu, koska ne äänteet on niin lähellä. Mutta onneksi chatti on vaan keskittynyt pötkylän ihmeilmästymiseen, eikä siihen, että mä mokasin.
Tipuja tulee joka kentässä lisää, eli tämä meidän massamaju keräilee niitä, mikä on ihan se pöystyskohta. Nyt tulee pelin hirvein huone speedrunin kannalta. Tämä on ihan kamala. Ja kohta näette miksi. Täältä ensin nousee näitä sukkia aika paljon, mutta kohta täältä alkaa nousta pelin final boss. Ja fiksuimmat varmaan sen muistaakin tai arvas jo, että sehän on hengarit. Ja niitä alkaa nousta ihan hirviästi aivan liikaa tähän huoneeseen, niin kuin Darkstar runiin. Oikeasti niitä taisi tarkoitus laittaa tuohon puomeelle roikkumaan, mutta kun me ei haluta, että ne roikkuu siinä puomeella, meidän pitää keksiä niille vaihtoehtoisia sijoituspaikkoja, mikä on vähän vaikeampaa kuin ehkä kuvittelisi, koska tämä huone on niin pieni. Ja ne myöskin nousee tosi epäloogisessa järjestyksessä sieltä. Muistan kasuaalisessa playthroughissa, että ne hengarit oli vaikeita sen takia, koska niitä ei ollut oikea määrä. Niin kuin, koska tässä on housuhengarit erikseen ja paitahengarit erikseen. Niin niitä ei ollut oikea määrä, niin sitten piti osata priorisoida, että mitkä vaatteet haluaa esille ja mitkä laittaa laatikkoon. Se oli kauheata. Kauheita arvovalintoja. Kyllä nämä videopelit haastaa meitä ajattelemaan niin syvällisiä asioita. Onko tämä mekko kivempi kuin tämä toinen? Laitetaan kaikki nuo sukat tonne hyllylle sen takia, koska ne ei saa peliin mielestä olla siellä. Ja se on hyvä tapa säästää tilaa lattialta näille muille asioille, jotka sitten ei saa olla lattialla. Näin kun aiemmin joku sanoi, että herkistyykö on noita vauvakamoja, niin mulla oli kyllä vähän sama asia, kun pelasin ekkaa kertaa, että oli niin kiva jotenkin nähdä, että mihin suuntaan se meni se päähenkilöelämä ja että asiat alkoi järjestyä ja oli kyllä tosi kiva. Kyllä vain. Mulla meni tässä ihan hurjana speedrunnerina ohi koko tämä juonenkäänne, että niin meillähän on tulossa, että massamajulle on tulossa vauva tässä. Sen takia täällä alkaa olla niitä vauvatavaroita, kaikkia äitiyskirjoja ja muita. Mä vaan mietin sitä, että pötkylä ja hengarit on perseestä, mutta siis vauvahan tänne on oikeasti tulossa. Mikä on tämän kentän semmoinen isoin paljastus. Ja jos meillä ei mene ihan sikana yli estimaten, niin sitten me voidaan katsoa sitä loppukutskenea, joka ei oikeasti ole kutskenea, vaan se on yksi stillikuva, jossa me sitten nähdään, että miten tämän hahmon kanssa kävi. Mä siirrän noita vaatestäkkejä tonne makkuuhuoneen puolelle sen takia, koska me tarvitaan täältä oikeasti kaikki mahdollinen free real estate näille hengareille, mikä on aika kauheata. Niin vaatteita mitä vähempi vaatehuoneessa, sen parempi. Älkää ottako oppia tästä, tämä on kamala tapa. Tässä me käytetään taas tätä vanhaa kunnon hengareita laatikkoihin takua, joka säästää meiltä sen, että me joudutaan siirtymään ruudusta toiseen ruutuun ja raahaamaan noita hengareita mukana. Mutta tässä on silti tässä vaatehuoneessa tosi monta itemia, jotka vaatii sen, ainakin tässä mun pelityylissä vaatii sen, että siirrytään toiseen huoneeseen. Niin sen takia mä en tykkää tästä huoneesta, koska tää on semmonen, että tässä on hyvin paljon kailua sen kanssa, että mihin mikäkin menee ja missä järjestyksessä. Ehkä mun pitää ottaa joku Doom tai joku semmonen hakkaamispeli seuraavaksi speedruniksi, niin ei tarvii miettiä hengareita. Paitsi lentokentän hangareita. Älkää päästäkö mä enää ikinä pelaamaan sen, kun mä oon ollut 8 tuntia tuottamassa. Se ei ole se arvosta kenenkään mielenterveys. Ai niin, mielenterveys. Muistakaa lahjoittaa mielijärrylle. Nyt se oli sen arvosta. Tämä oli kyllä hyvä plugi. Nyt meillä alkaa loppua täältä lattialta tilaa. Meidän pitää alkaa siirtellä näitä loppuja esineitä sitten aika raakasti tänne. Ja muutenkin nämä isoimmat, eli nämä matkalaukut. Ja täältä nousee pari kappaletta, niin menee muutenkin tonne sängylle, koska ne ei mahu laittomasti tonne vaatehuoneeseen. Mä kuulin itseni hetken niin kuin itseni ulkopuolelta ja mietin, että matkalaukut laittomasti vaatehuoneeseen sängylle ja olin silleen, mitä mun elämässä tapahtuu? Eksistentiaalinen hetki. Nyt meidän pitää siirtää vielä muutamaa näistä hengareista, koska ne on liian lähellä puomia ja silloin ne on laillisia pelin mielestä, niin tuo ehkä tuo yksi on vielä liian lähellä. Tämä tuntuu kyllä aika kiroutulta katsoa tämmöistä kenttä, kun itse yrittänyt pelata, vaan saat laittaa mahdollisimman esteettisesti ne kaikki tavarat sinne. Kokeilepa joskus tätä versiota. Pitää koittaa. Tämä on ihan vapauttavaa. Joo.
Mä en ole ikinä itse asiassa kasuaalisesti pelannut tätä Darkstaria. Tämänkin voi siis tehdä suhteellisen esteettisesti, että oikeasti miettii, että haa, miten mä laitan nää lattialle tai mihin ikinä. Mutta mä oon vaan vetänyt tällaista niinku puhasta kaaosta näiden kanssa aina. Tässä ollaan muuten sitten pelin viimeisessä huoneessa, mutta mä en usko, että tää menee ekalla läpi. Mutta heti kun mä sitten, mä kyllä sanon sitten, mutta kun mä painan sitä viimeistä mustaa tähteä, niin sitten ollaan ajanotto seis. Tämä oli hyvää suomea. Tässä vessassa on kans, tai kylpyhuoneessa on kans pari sellaista esinettä, jotka mä laitan vähän kummallisiin paikkoihin. Sen takia, koska ne on laillisia aika monessa paikassa, niin me laitetaan nuo pyykkipojat kylpyammeeseen, niin me laitetaan henkilövaaka ja tampuonit tonne pöydälle, ja sitten me laitetaan roskapönttö vessan pöntön kannen päälle. Multapussi pitää kans laittaa ihan hassuun paikkaan, koska se on lattialla laillinen pelin mielestä. No niin, täältä tulee sitten kans tämä ja toinenkin vaatekori, jotka pitää viedä toisiin huoneisiin, koska ne on niin isoja, että ne ei vaan mahu tänne. Koska ne täällä mahtuisi vaan lattialle ja ne on täällä lattialla pelin mielestä oikeassa paikassa. Ja pyykinpesu ainakin pitää laittaa altaaseen, koska lattialla se on oikeassa paikassa. Ja tuo myrkky, hyttysmyrkky laitetaan kans, tai ötökkämyrkky laitetaan kans tonne ylös. Tässä on pelin viimeinen esine, mitä en ole vielä laittanut mihinkään, mutta nyt se ei mahukaan mihinkään. Laitetaan se tonne. Mutta nyt kuten huomaatte, ei tullut vielä sitä tähteä, mikä tarkoittaa, että meillä on muutama esine väärässä paikassa. Mä veikkaan, että ne on siellä vaatehuoneessa tai makuuhuoneessa, mutta käydään nyt koko homma vielä kytsimässä läpi. Täällä ei ainakaan äkkiseltä näe mitään. Mä veikkaan, että ehkäpä tuolla on yksi hengari, joka on väärässä paikassa. Ja sitten aika. Se meni melkein ekalla. Ei ollut talouspaperitiskialtassa. Se on kyllä surullista. Nyt me ollaan vähän yli estimate, mutta mennään nyt tähän kuitenkin tähän loppuskeneen, niin näette, että miten meidän päähenkilölle kävi, kun tuossa niin hirveästi ehittiin ottaa tuota juonta sisään. Niin nyt nähdään, että miten siinä käy. Jos tämä nyt näyttää se... Ei kun mä... En tiedä, kusinko mä tänne. Painetaan skip. Ja sitten mennään takaisin sinne albumiin. Mä osaan pelata tätä peliä, I swear. niin me nähdään sitten, että miten tälle henkilölle hahmolle kävi. Joo, se oli aika kiva, mutta se loppui siinä. Tässä näkyy meidän... Toivottavasti me emme nyt Tässä näkyy, miten meille kävi. Eli tämä on oletettu päähenkilö, on tämä tummatukkainen muistaakseni. Saatan olla myös väärässä, että se on just toisinpäin, mutta jompikumpi näistä on massamajoja ja jompikumpi on sitten just se toinen, jolla on sitten vauva sylissä. Tehtiin lapsi tässä pelin aikana. Onneksi olkoon me ja onneksi olkoon massamaja. Okei, ukulele kertoo, että se on massamaju, sanoo Vod of Chatissa, niin sovitaan niin. No niin, joo. No sehän kävi. Mut joo, mä hävyttömästi varastan lisää aikaa siihen asti, että tuottaja huutaa mulle, että menee pois. Tässä pelissä juonta kerrotaan myös näillä pienillä captioneilla. Elikkä me vedettiin tällainen kaoottinen runi, niin kaikki nämä captionit on myös kaoottisia. Ne sanoo, että mä muutin sen kämppää ja siirsin kaikki sen tavarat. No se tykkää siitä, että mä oon spontaani. Niin tässä on myös niinku tällaista meta-juonen kertomista aika paljon. Joo. Siinä oli Unpacking Darkstar runi. Täällä näkyy kaikki mun harjoituspilut. Tämä on hyvä peli. Kannattaa pelata. Suosittelen kovasti. Kiitos, kun pääsin pelaamaan, paitsi että järjestämässä mä oon kyllä ollut enemmän. Muistakaa lahjoittaa Mieli ry:lle ja pelata bingoa ja juoda vettä ja voida hyvin.